Pim. Tervetuloa Peliliiteriin. Heikki ja Pasin Peliliiteriin. Niin, todellakin. Mä oon tänään Pasi. Ja mä oon Heikki. Joo. Tässä videossa käsitellään erilaisia tapoja ohjata pelihahmoa tai niinku ohjata pelejä. Ja ohjaus on tosi tärkeää pelien osalta. Se vaikuttaa siihen, miten sä koet sen pelin teoksena. Että onko se niinku, jos sä et osaa ohjata sitä pelihahmoa, niin semmoiset kohdat siinä pelissä, mitkä normaalisti pitäisi olla sillä lailla helppoja ja easy ja suvantokohtia saattaakin olla kohtuuttoman vaikeita. Tai sitten voi olla, että sulla menee vaan ihan oikeasti joku tosi olennainen osa siitä tarinasta tai juonesta esimerkiksi ohi, jos sä katselet vaikka varmaa koko ajan. Joten mä kokisin, että ohjaaminen on tosi A ja O sen suhteen, miten se sen pelin koet. Se on vähän sama kuin lukisi kirjaa ilman, että osaisi sitä kieltä, mitä kirjassa, niin. Millä kirja on kirjoitettu. Niin, ja sitten periaatteessa voisi kyllä pikkuhiljaa saada selville, mitä siinä kirjassa kerrotaan, mutta jos sä katsoisit sanakirjasta kaikki. Niin. Niin, mutta niin kuin se, että sen pelin kokeminen on sujuvaa, niin se taas vaatii sen, että osaa jo vähän ohjata. Mutta ei hätää, pelien ohjaaminen on vähän niin kuin pyörällä ajamista, että kun se on aluksi vähän hankalaa ennen kuin sen sisäistää, mutta sitten kun sen oppii, niin sitten se itse asiassa menee tosi hyvin kaikkien pelien suhteen. No. Ja niissä on tiettyjä lainalaisuuksia ohjaamisessa ja ajateltiin, että tänään vähän katsellaan niitä, että mitä kaikki on ja sitten, että mitä nämä, niin kuin nämä tilpehöörit ja vehkeet ja vekottiin, että mitä nämä niin kuin ihan käytännössä sitten niin kuin sen pelin ohjaamisen kannalta on. Millä tavalla oppii lukea, millä tavalla oppii ajaan polkupyörää, niin se ohjauksen kanssa on tosiaan vähän sama juttu, että se vaatii aikaa ja se ottaa sen tietyn määrän, että sä totuttelet itse siihen. On se sitten pädi, mikä Heikillä on käsissä, tai sitten on se niin kuin näppäimistö ja hiiri, mikä mulla on tässä. Ja nykyään aika paljon pelataan Pasilla. Pasilla, niin. Pasi tänään. Nykyään aika paljon pelataan myös mobiililaitteilla. Ja siinäkin on sitten taas ihan omat ohjauksensa ja lainalaisuutensa ja muuta. Jos nyt otetaan ensin vaikka käsittelyyn tämä peliohjain, eli niin sanottu pädi. Ehkä tutuin tuollaista niin kuin pelikonsolien ohjausjärjestelmänä, mutta nykyään on aika paljon myös PC-pelaajia, mitkä pelaa sitten myös ohjaimella. Ja se riippuu vähän pelistäkin sitten, että onko se kivempi pelata ohjaimella vai sitten jollain muulla tavalla. Aivan. Ja peliohjaimiahan on monenlaisia. On olemassa rattiohjaimia, missä on kaasupolkimet ja ratit noita ajopelejä varten. Ja on olemassa sitten sellaisia, millä koetetaan simuloida vaikka lentokoneen ohjaimiksi silleen, että ja sitten on myös niitä taistelupelien ihan omia ohjaimia, missä on joystickia ja nappuloita. Ja ne taas simuloi sitten näitä niinku kolikkopelihalleja. Kyllä. Arcade-laitteiden ohjaimia. Mutta tämä on taas tämmöinen aika universaali, aika yleinen. Tämä, mikä mulla on kädessä, on Pleikka 4 ohjain. Tämän rakenne on ehkä sellainen, että tässä on kaksi tällaista tattia. On vasen ja oikea tatti. Ja vasen tatti yleensä ohjaa sen pelihahmon jalkoja. Eli sitä ruumista. Se ohjaa sitä, mihin suuntaan se pelihahmo kävelee. Ja oikea tatti ohjaa sen päätä, eli sitä, mihin suuntaan se katsoo. Ja niiden yhdistelmällä pystyy sitten liikkumaan melko samalla tavalla kolmiulotteisessa tilassa kuin ihmiset liikkuu muutenkin. Sitten molemmille peukuille on lisäksi tällaisia lisänappeja, joilla on yleensä jonkunnäköisiä erilaisia toimintoja. On tämä niin sanottu D-pad, ja sitten on olemassa nämä symbolinapit tässä oikealla puolella. Pleikkan ohjaamissa on myös tässä keskellä tämmöinen pyöreä virtanappi. Sitten tässä on tämmöinen kosketustaso, jota voi myös klikata. Ja sitten on options-nappi, jonka takana on usein valikko, tai sitten siellä on kaikennäköisiä erilaisia vaihtoehtoja. Ja sitten nykyään, kun eletään sosiaalisen median aikakautta, niin täällä on myös share-nappi. Ja share-napin takaa löytyy sitten kaikki kuvankaappausvaihtoehdot ja ne, että jos sä haluat jakaa sun pelaamista vaikka YouTubeen tai Twitchiin tai ottaa kuvia ja laittaa niitä vaikka Twitteriin, niin löytyy tuolta sharingin takaa. Sitten täällä on vielä lisäksi, suomalaisista sanotaan monesti hartianapeiksi, täällä niinku etusormella olevia nappeja. Sä oot saanut hartin, mä oon kuullut olkapään. Niin, kyllä. ja näitä on ainakin Switchin, Xboxin ja Pleikan ohjaamissa.
Joo. Ja tota, niitä on monesti neljä, niin että niitä on niinku ylemmät ja alemmat. Ja näitä sanotaan myös liipasimiksi, varsinkin näitä alempia hartianappeja. Mm-hmm. Eli R1 ja R2, mikä tarkoittaa, että oikea ylempi nappi ja oikea alempi nappi, ja sama juttu vasemmalla L1 ja L2. Ja siinäpä se oikeastaan suurimmaksi saaksi tämä pädi on. Aika monta nappia ja aika monta erilaista mahdollista yhdistelmää, mutta loppujen lopuksi, kun tästä tulee tuttu kapinen, niin sitten se menee melko itsestään. Ja toi pädihän näyttää tollasena ehkä vähän monimutkaiseltakin jopa. Sen on aika paljon enemmän nappeja kuin jos miettii vaikka vanhoja konsoleita, vaikka vanhaa 8-bittistä Nintendoa. Niin, siinä oli kaksi tällaista symbolinappia ja sitten tämä D-pad. Joo. Start ja select. Joo, kyllä. Joo. Et se on kehittynyt toi ohjaaja, mutta sitten taas kun siihen ohjaimeen tottuu, niin ne tulee selkärangasta, eikä sitä tarvitse katsoa, että jos mun pitää tota symbolia tai tota nappia painaa, ilmestyy ruudulle pyyntö, että painan näitä nappeja, niin ei niitä tarvitse enää katsoa, että se tulee sieltä selkärangasta se, näin, kuinka sitä ohjataan. Joo, paremmaksi tulee aina mitä enemmän pelaa. Yleensä toki veleissä on myös alussa vielä niin kuin kerrotaan ja tutustutetaan se pelaaja niihin ohjaimiin, mutta puhutaan siitä vaikka seuraavassa videossa vähän lisää. Kerroksä Pasi, mitä sulla on siinä? Heikki! Joo, tässä Heikillä on käsissä nytten hiiri ja tietokoneen näppäimistä. Ja nämä on monelle varmasti, jos ei muuten, niin töistä tuttuja. Jos joutuu vähäkään toimistohommiin tai jotain semmoisia tekee, niin tänä päivänä aika paljon tietokoneella tehdään. Mutta yksi yleisimmin käytettyjä peliohjaimia myös tällä hetkellä tässä käsissä. Varsinkin elektronisen urheilun puolella. Kyllä. Ja oikeastaan, kuinka se homma tapahtuu sitten näppäimistöllä, niin tänä päivänä puhutaan paljon tuosta B tai WASD-ohjauksesta. Ja se tarkoittaa sitä, että täällä niin näppäimistön vasemmalla puolella, missä on W, A, S ja D, niin täällä pidetään vasemman käden sormia, yleensä keskisormea, joka ohjaa V ja S, ja sitten nimetön ja etusormi on sitten A ja D. Ja tämä on vähän sama juttu, mitä tällä ohjataan, kun tuossa tuolla pädillä ohjattiin sillä vasemmalla tatilla, eli tällä ohjataan noita jalkoja, ja sitten taas hiirellä ohjataan pelihahmon katsetta. Ja se syy, minkä takia yleensä ihmiset tykkää pelata kirjainnäppäimistöjen kohdalla, eikä suinkaan tässä, missä on nämä selkeät nuolinäppäimet, on se, että tässä on kätevästi myös paljon muita nappeja, mitä monet pelit käyttää, tämmöisiä aina niin kuin saman napin takaa löytyviä juttuja, että lataus ja taskulampu löytyy tietyistä napeista. Ja sitten voi niin melkein kaikissa peleissä. Kyllä, kyllä. Joo. Ja hyppy tapahtuu lähes aina tuosta välilyönnistä, ja sitten täällä vasen kontrolli ja shifti niin on yleensä kyyristyminen ja sitten toi juoksunappi. Numeronapoista vaihtuu erilaiset aseet tai esineet tai tavarat tai tämmöiset niin käytettävät jutut yleensä. Tuosta monesti tunnistaa PC-pelejä harrastava henkilö, jos te laitatte sen istumaan koneen ääreen, jos sille menee käsi sinne VASD:lle, kyllä, niin se yleensä kertoo siitä, kyllä, että hän jotakin pelejä varmaan harrastaa. Kyllä, että monilla on se että käytetään kymmensormitekniikkaa kirjoittamiseen ja laitetaan kummankin kädet tänne, mutta pelaajilla tuppaa menee jäämään se pikkurilli pois sieltä. Melkein itsestään. Kyllä, kyllä, se hakeutuu tänne shiftin ja kontrollin tienoille. Ja sitten tietenkin hiiressä on kanssa omat napit, niissäkin on aika pitkälle tietyt lainalaisuudet, että mitä niin kuin tapahtuu hiiren vasemmasta ja mitä tapahtuu hiiren oikeasta. Mm. Että yleensä jos on jotain pyssypelejä tai tommosia, niin vasemmasta ampuu ja oikeasti tähtää. Sitten taas jos on jotain muita pelejä, niin yleensä tosta, niin vasemmasta tehdään niin kuin käsky ja oikea on sitten enemmän tämmöiselle jollekin valikoille tai vaihtoehdoille varattu nappi. Ja sitten tietenkin hiiressä voi olla muitakin nappeja. Hiiressä on rulla, jota käytetään. Se on myös kolmas nappi, jos rullaa painaa. Ja rullahiiren käyttäminen on itse asiassa nykyään melkein enemmän sääntö kuin poikkeus. Kyllä. On aika kyllä paljon pelejä, missä oletetaan että sulla on hiiressä. Kyllä. Ja sitten hiiressä on vielä tänä päivänä lähes kaikissa, varsinkin yhtään pelaamiseen tarkoitetuissa, niin on tässä tämmöinen pieni nappi, josta yleensä vaihdetaan se hiiren tarkku.
Eli joku tykkää pelata herkemmällä hiirellä ja joku tykkää pelata sitten vähän vähemmän liikkuvalla hiirellä. Tai vaikka kesken pelin, että jos on niin, että sä yhtäkkiä otat sellaisen varusteen käyttöön, mikä tarvii vähän enemmän tarkkuutta, niin sä voit niinku sitä tota nappia klikkaamalla pystyt käyttämään sitä vähän tarkemmin sitä varusteen. Kyllä, kyllä. Tai jos vaikka siirtyy ajoneuvosta toiseen tai tällainen, niin voi olla, että haluukin herkemmän ohjauksen. Juuri näin. Näppäimistöllä pelaaminenkin saattaa tuntua alkuun vähän ihmeelliseltä. Voi olla, että löytää nämä oikeat napit aina tänne sormealle. Se voi olla pikkusen niin kuin hakusessa, mutta se menee sinne selkärankaan kyllä hyvin nopeasti kanssa. Joo, kärsivällisyyttä vaan, niin kyllä se sitten lähtee. Ja sitten on vielä nämä mobiililaitteet. Tänä päivänä tosi tärkeä juttu. Joo, ja näissä on tosiaan, mä luulen, että ne, teillä on älypuhelin käytössä ja on siinä jotakin sovelluksia ja applikaatioita ja muita, niin te käytätte varmaan näitä niin kuin mobiililaitteiden tunnetuimpia komentoja jo nyt, vaikka ette ehkä sitä tiedä. Mm. Ja ne on esimerkiksi, mä voin tehdä näytämällä. Joo. Niin, eli ne on, kerros vaan. Swipe. Jos niin kuin tälleen. Ainakin Tinder-käyttäjät tietää kaikki to. Joo. Ja sitten on täppi, eli vaan napautetaan. Mm. Ja sitten on holdi, eli pidetään pitkään kiinni. Joo. Ja sitten tietenkin erilaisia monen sormen, esimerkiksi nipistys. Niin on, nipistys ja zoomataan ja zoomataan kauemmas. Sitten on se, että kun niin kuin Angry Birds tuttu holdi ensin, sitten vedetään vähän sivulle, niin kuin siinä on se ritsa. Ja sitten päästetään. Niin siinä oli itse asiassa kolme juttua. Siinä on se hold, sitten siinä on tuommoinen niinku swipe. Niin lyhyempi swipe, tommonen, niin että sitä sormea ei nosteta. Mm-hmm. Ja sitten on vielä release. Ja nämä kaikki on nimenomaan näistä kosketusnäytöllisistä mobiililaitteista tuttuja ohjausmekaniikkoja. Mm, kyllä, kyllä. Ja samalla tavalla kuin näissä muissakin laitteissa, niin näissä on omat lainalaisuudessa jokaisessa. Kyllä. Ja jotkut mobiilipelit, ne yrittää vähän simuloidakin esimerkiksi tuommoista pädiohjausta. Niin on silleen. Että se saattaa olla, että siinä pelissä näkyykin semmoiset virtuaaliset ohjaustikut, joilla sitten ohjataan sitä peliä. Ainakin mun mielestä aika vaikeaa. No on se joo, on se äkkiseltä ainakin. Se voi johtua taas siitä, että mä oon niin tottunut tuohon pädiin. Niin, eikä on tullut totuteltua sitten hirveästi tuohon. Mutta eiköhän se, jos yhden illan tututtelisi, niin kyllä se varmaan siitä. Joo. Okei, tarpeja, millä näitä voi nyt treenata, niin oli jo. Kerrohan Pasi. Mikä se mainittu Angry Birds, kyllä. Se on, sillä voi niitä mobiililaitetta harjoitella. Sitten mä ehkä tuonne PC-pelaamisen puolelle, niin voisin heittää semmoisen What Remains of Edith Finch, joka on uusi sellainen tarinavetainen seikkailupeli, jossa ei ole kiire mitenkään. Ja se on aika hyvä siinä, että opetellaan liikkumaan siellä tilassa sen hiiren. Saa rauhassa. Joo. Ei ole tavallaan pelitilanteiden takia, ei ole kiire mitenkään. Joo. Ja sitten konsolipuolella pädin harjoittelu, siihen on tosi hyviä, varsinkin tuollaiset niin kuin tasohyppelytyyppiset. Mm-hmm. Esimerkiksi Crash Bandicootit ja ton kaltaiset, jotka on sitten. Oi! Taas se meni. Mutta ei mitään. Kiitos kun katsoitte. Ja joo. Seuraava video. Moi moi! Yes. Moi moi! Se meni aina tonne koloon. Sä et saa kiinni. En saa.